Erkan ja Pörnin toivomuksesta tässä nyt sitten videota ihmeellisestä ja hienosta Hackintosh-järjestelmästä. Kyseessä siis Acer-tietokone. Teillä on vähän huono valaistus, pahoittelen. Acer Extensa 5620Z. Ja speksitkin näkyy tuossa. Siinä on siis, mä ajattelin, että ei tähän leijonaan saa, kun se vaatii 64-bittisen prosessorin, ja tässä on siis joku, mikä toi on, prosessori T2390, mutta kävikin ilmi, että T2390 on siis jonkinlainen mobiiliversio Core 2 Duosta, joka on 64-bittinen, joten itse asiassa häkellyttävää suorituskykyä siihen nähden, että tämä tietokone maksoi tosiaan aikanaan 500 € ja siitä on nyt aika monta vuotta. Joten laitetaan kone päälle, katsotaan mitä tapahtuu. Tietenkään se ei boottaa siinä. Acer kertoo hienosti, että on Acer, ja sitten tulee bootloaderi, ja sitten nähdään jo tuttua omenaa. Tämä nyt ei boottaa suoranaisesti nopeasti, kun tämä nyt on vähän tällainen viritelmä, ja konekin alkaa olla aika vanha, niin tässä nyt hetki kestää, kun se miettii, että jaa, että no onkos tämä nyt, vai eikös tämä nyt ole. Ja kyllä se on. Sitten tullaan kirjautumisruutuun. Mä tykkään pitää kirjautumisruutua. Tähän tulee joku kumma, tommonen, säädetään vähän näyttää, nyt ei tullut ihan niin kumma, tuollainen spotlight-efekti. Mä tykkään pitää mun kannettavassa tätä kirjautumissysteemiä ihan sen takia, että tämä on se kone, joka mulla on aina mukana, jos mä olen jossain tekemässä jotain. Ja sitten tultiin jo OS10, johon mä olen Tab for Google Plus Pro haluaa nyt lähetän heille palautetta. En nyt halua lähettää palautetta, mene pois. Siinä on ihan leijona. Minä löysin siihen tällaisen hienon Hackintosh-teemaisen taustakuvankin. Dokki tulee esiin, toimii normaalisti. Mission Control toimii normaalisti. Dashboard toimii normaalisti. Ja näiden välillä pystyy siirtymään. Kolmen sormen scrollaus ei toimi, koska tämä trackpad ei tue ihan niin montaa sormea, mutta se toimii kontrollilla ja näppäimistöllä. Sinne pystyy myöskin menemään tänne mission controlliin muuta. Ja tosiaan launchpad toimii normaalisti ja App Storeen pääsee ja App Store toimii siinä missä muutenkin, eli ihan ok. Tässä on nyt hauska tilanne, että tämä puhelin siis samaan aikaan nauhoittaa tätä videota, kun on tämän wifi tai VLAN hotspotti. Laitetaan pois. Ja niin tosiaan tämä scrolli, en tiedä nyt näkyykö tämä oikein, mutta kahden sormen scrolli toimii tässä ihan siinä missä niin kuin muutenkin, että tai siis oikeassakin koneessa, että zoomi, niin kuin siirtämällä sormia näin, niin se ei toimi, mutta kahden sormen scrolli toimii oikein hyvin, ja se, että niin kuin ei tarvitse painaa nappia, jos haluaa avata jonkin, että riittää, että napauttaa tuota trackpadia, niin sitten mennään jo katsomaan Neverwinter Nights 2, jota en aio ostaa.
Ja kuten huomaatte, niin kaikki toimii kiitettävällä ripeydellä ja varsin suurella sujuvuudella. On varmaan nopeampiakin koneita olemassa ja nähty. Ja täällä on myöskin sitä kaikkea ylimääräistä kivaa, kun täällä on Growlin hommasin ja sitten tosiaan tämä Google Plus -systeemi. Ja sitten tässä on tämmöinen hauska pieni apuohjelma, joka näyttää, mikä kappale on soimassa sille, että jos ihmettelee, että mitä nyt lähti soimaan, ei tarvitse mennä iTunesin erikseen katsomaan, että se vaan näyttää tuossa, mitä tapahtuu. Ja tosiaan, kuten kuuluu, niin taas vähän säämöykkää. Kaiuttimet toimii. Jos laittaa kuulokkeet kiinni, niin kuulokkeet toimii. Kaikki toimii. VLANin säätö oli vähän proggis, koska Lionille ei ollut vielä kirjoitettu tähän sopivia ajureita. Piti vähän hakseroida noita Snow Leopardin ajureita. Sama päätin muuhunkin, muun muassa näyttöajureihin, että alun perin tämä oli varsin ankealla resoluutiolla vaan toimia aika heikosti, mutta kaikki toimii system preferensseissäkin ihan normaalisti, kaikki trackpadiakin pääsee säätämään ihan normaalisti ja nämä kaikki säädöt toimii siinä missä muutkin. Ja tietysti hauska puoli tässä on, että jos katsoo About This Mac, tämä tosiaan versio 10.7.2. Tämä on siis, tämä ei ole mikään distro, tämä on ihan tuo App Storesta ostettu leijona. Tätä ei ole modifioitu mitenkään. Tässä on vaan se bootloaderi, mikä sen tekee, niin täällä kun katsoo lisää informaatiota tästä, niin tämä on Mac Pro hänen mielestään, mikä sopii minulle ihan hyvin. Tällainen ikivanha läppäri on Mac Pro, mutta kuten huomaatte, niin kaikki toimii todella sujuvasti ja vikkelästi, ja on säädetty tänne kaikenlaisia, mitä näitä nyt on, jännittäviä OS10 pikasysteemejä ja muita, joten ei kai tässä sen kummempaa demoa. Ainoa, mikä ei toimi, on boottaus. Täytyy painaa virtanappia ja käynnistää se uudestaan. Se jostain syystä ei toimi, mutta se silti toimii, vaikka on painanut virtanappia ja sitten painanut sen heti uudestaan, niin toimii niin kuin se olisi bootti, eli se muistaa kaikki ohjelmat, jotka oli auki, ja jopa selaimen välilehdet ja muut, niin täytyneet kai demota, että tosiaan tämä toimii, tämä koko näytön, laitoin sen jo pois, koko näytön systeemikin toimii täysin, että jos mennään sivulle, niin tämäkin toimii ihan periaatteessa, siis kaikki toimii normaalisti, kaikkien on ajurit. Mä en ole vielä kokeillut, että toimiiko Ethernet, koska mulla ei ole täällä kotona biohanettia, mutta periaatteessa pitäisi toimia, koska mä oon asentanut siihen ihan asiaan kuuluvat ajurit. Tuo nyt ei halua oikein latautua tuo sivu. Joo. Näin käy, kun sama laite kuvaa videota ja yrittää olla VLAN hotspot, mutta joo, minä olen viivyttänyt tätä ihan tarpeeksi. Hackintosh on, Hackintosh toimii. Viikon proggis se oli, mutta
sanoisin, että sen arvoinen, koska tämä toimii hyvin.